Muuten pitäis auttaa vikapeisissä. Mä en saa silleen toista patkoa. Silleen tokaapattuu siihen. Jaa, se on. Tuust mä löin. Sovittu järjestys, niin ei. Okei. Sovittu järjestys. Se mä muuten vaan käytän pitkä aikaa tossa. Vieläkään onnistu vittu. Kuraja. Olen kerran heittää dispersin siinä vaiheessa, kun saapuisit huutelle. Joo, no ei se haittaa. Okei, mä huutelen tossa vaiheessa kyllä rappalin. Vasta sitten, kun tulee face. Se olisi ollut vaan ekstra. Kiekka. Tärkkästäkin. Keskellä Bretti. Tää on seuraava skulli. Verona jälkeen. Joku ottaa, ottaako sä kiitti noin Margarista? Joo, mä olen. 10. Jaa, clearaa. Varokaa Bretit, kun te ootte siellä. Muistakaa sitä äidin erikseen. Elokivät. Tää stomppien jälkeen tästä. Tämä Claire. Ja bossille tää mopin. Se voi vittu, varokaa Bretti nyt. Lock. Seinät. Helepot seinät. Katsokaa, ette te ole. Hordetti varo. Tehdään siellä stackit, jos ehtii.
Aloitus. Ruuti. Ja ruuti. Seinät. Ja ottaa. Leikkuordit. Kostakaa pyytäneet CD-t. Ja he lakivät. Lakkele aroilasta vaan. Eikö se CD? Soi. Juokse pikkasen noitten yli, mä heitän sulle free bobi. Joo. Mä saan clearata ton yli. Varkaa CD-t. Mä oon turvallista edes. Mee vittu! Keliko oli? Skeliä ylös. Vastaan. En mä voi saada aggroa enää. Ottakaa kaikki tankit noita dragoneita äkkiä. Jokainen tanttaa mahdollisimman paljon. Ei saa. Singlet pääsit sitä bossia, ei saa dragonit mennä alle 50. No kappaa bossi vaan. Ottakaa tankit aggro dragoneista. Vierat kannan ruutit vittu. Helppo. Se miltä vielä. Joo, boi! Ei se oo vipeä. Wuuu! Joo, siinä. Nyt tulee seinään päälle. Fuck! Se oli ihan hyvin pelastettu tulemme. Goldie, mitä vittu? Oho, metsä sai ensimmäisen kanssa pelikikike. Sama. Ja sama, että toimii dikkiin. Kasi, ysi, vitos, herranjää. Enkäs vittu mun laatikosta. Halulla.